Okei, hyvää iltaa, hyvät noiset herrat. Taikakuun seurassanne tervetuloa tanssimaan. Lattia on teidän käytössä. Ottakaa heistä mallia ja heistä. Täällä on ollut nimeltään Satu, meidän rakka. Kuuluuko nyt teillekin? Joo. Yes! Sitten homma on jiirissä. Aloittaa uudestaan. Taikakuun seurassanne. Ja lattia on teidän käytössänne. Ja mikä se kolmas oli? Tässä just näin. Saa ja täytyy. Ja kappale on Satu, meidän rakkaani.